Joo, Salom, tässä on Jukka. Vielä pikku videon pätkä. Onva-rukouksen jälkeen yksi rukousystävämme, joka tunnen henkilökohtaisestikin täällä Tukholmasta, niin kertoi sellaista, että katsomaan tuosta vähän raamattua vielä, niin pastori Chris, eli Rapsodian joukot maailmanlaajuisesti aikovat evankelia maailman kai vuodessa parissa. Ja tällä sanotaan näin, että Matteus, onhan mä hukkaan sen paikan, mutta se tulee tuosta haetaan uudelleen. Tuossa vaikka tämä Matteus 24.14, tämä valtakunnan evankeliumi on saarnattava kaikkialla maailmassa todistukseksi kaikille kansalle, sitten tulee loppu. Näin. Eli kun tämä evankeliumi saarnataan kaikkialla maailmassa todistuksekin kaikille kansoille, niin sitten tulee loppu, sitten tulee tempaus. Alkaa pyörähtää nämä maailman tapahtumat eteenpäin. Kiitos Pyhänkin, kun tulit tähän videolle mukaan. Mä koin, että Pyhänkin tuli tähän, kun olenkin vähän väsyksissä jo tähän aikaan, pitäisi mennä nukkumaan, mutta otetaan tässä yksi video vielä. Kiitos Jumalalle tästä. Mä siunan tämän videon Jeesuksen Kristuksen nimessä. En sitä heidän aikataulua ihan tarkasti tiedä, mutta tämä veli on seurannut sitä päätellä jatkuvasti Rapsodia näitä lähetyksiä. Se vaatii todella paljon aikaa. Mä olen itse seurannut 2021 kesällä niitä, kun Jumala kutsui silloin mua seuraamaan. Ja silloin sai selville muun muassa tämän pastori Chrisin niin kuin lopuaikojen opetuksen. Ja se on semmoinen, että ilmestyskirja on lineaarinen. Eli ilmestyskirja 4.1 kohdassa on tempaus. Siellä lukee, että taivaassa oli ovi avoinna. Laitetaan se tuosta vielä. Ovi avoinna, ei tuottanut, mutta se ottaa toisesta käännöstä. Laitetaan sitten suoraan tuosta haetaan vaan se ilmestys. Ja 4.1. Se on vähän eri käännöksissä eri. Tässä on nyt Jumalan kansan raamatun mukaan. Sen jälkeen minä näin taivaassa oli avattu ovi. Ensimmäinen ääni, jonka olin kuullut, kuin pasunan puhuvan minulle, sanoi, nouse ylös tänne, minä näytän sinulle, mitä tämän jälkeen on tapahtuma. Niinpä niin, mitä tämän jälkeen on tapahtua. Tempaus on tässä, että taivaassa oli avattu ovi. Ja sitten ilmestyskirjassa on niin kuin marttyri, joka tulee suuresta ahdistuksesta. Tuossa on pieni yksi kirjoitusvirhe vielä, kun toi korjataan, joku mä löydän sen tuolla. Eli tällä kohtaa on marttyyrejä täällä. Eli nämä tulee sitä vihan ajasta, nämä marttyyrit. Me siis mennään tempauksessa taivaaseen. Kiitos Jeesus, meidän tarvitsisi joutua siihen 7 vuoden vihan aikaan, joko se Danielin viimeinen vuosi viikko. Ja silloin, kun me mennään taivaaseen tempauksessa, siis Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin, ja sitten siis haudoissa olevat kristityt nousevat ylös ensin. Ja sitten me, jotka olemme elossa, nousemme, kun Jeesus tulee tempauksessa vaan ilmakehään. Jeesus ei astu jaloillaan maan päälle silloin. Eli se on sitten toinen juttu, kun Jeesus tulee öljymäille. Mutta ei se tapahtuu näin, että Jeesus tulee vaan ilmakehään ja Jumalan ylösnousemusvoima nostaa meidät sitten. Ja me muutumme ja saamme aina olla Jeesuksen kanssa. Näin, ja sitten taivaassa on palkkatuomio ja karitsan häät. Joku pastori on sanonut, että ne kestää 7 vuotta, niin karitsan häät ehkä. Tämänkin tuli ihan voitelu, näin todennäköisesti on. Ja se on aika suuri ero sitten, että ilmestyskirjassa ei ole sama kohtalo niin kuin semmoisella maailman ihmisellä, niin kuin, mitä mä sanoisin, pakanalta. Ihan pakanalla, pakanakaan on oikea nimi, vaan niillä, jotka ei usko Jeesukseen, eli jumalattomilla. Jumalattomilla ja vanhuskailla ei ole sama kohtalo. Ajatelkaa nyt, kuinka helposti käy niin, että kristitty ihminen lukee ilmestyskirjaa sillä tavalla, että tämä kaikki nämä vaikeat tilanteet tapahtuu meille tai minulle. Asia ei ole niin. Meillä ei ole sama kohtalo. Meillä on sentäs Jeesus, joka on jo pelastanut meidät ja meidän kaikki synnit on laitettu Jeesuksen päälle. Itse asiassa sehän olisi niin, että me joutuisimme kantaa ne omat synti, jos meidät tapettaisiin, jos me jouduttaisiin sinne vihan aikaan ja sillä meidät tapetaan, kun emme voi ottaa pedonmerkkejä, mutta kun me joudutakaan sinne vihan aikaan. Tässä on tämä tärkeä pointsi. Me emme joudu ilmeisesti kyllä vihan aikaan. Me emme joudu edes tohonkaan aikaan. Tämä on sitä vihan ajasta justiin tämä, eli minä vastasin Herran, niin sinä sen tiedät. Tästä pitää vähän katsoa, katsotaan vielä edellinenkin jae tuosta, koska se liittyy siihen. Niin
luentosta alkaen. Yksi vanhimmista kysyi minulta, keitä ovat nämä pitkiin valkeihin viittoihin puetut ja mistä he ovat tulleet? Minä vastasin, Herra, niin sinä sen tiedät, hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka tulevat siitä suuresta ahdistuksesta, he ovat pesseet vaatteensa ja valkaiseet ne karissaan veressä. Sillä sen tähden ovat Jumalan valtaistumme edessä palvelut häntä päivät ja yöt hänen temppelissä ja valtaistumella istuva levittää telttansa heidän ylleen. Heille ei tule enää nälkä eikä jano, aurinko ei polta heitä eikä mikään helle. Karitsa, joka on valtaistumien keskellä, kaitsee heitä ja johdattaa heidät tämän vesien lähteille, elämän vesien lähteille ja Jumala pyyhkii pois kaikki kynnät heidän silmistään. Eli tämä on nyt tämä, mikä tapahtuu, että autuas ja onnellinen, ylionnellinen on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Ja silloin me saamme aina olla Jeesuksen kanssa. Ja sitten tämän 7 vuoden vihan ajan jälkeen Jeesus tulee alas 1000 000 pyhineen. Siitä onkin mennyt iso pätkä ilmestyskirjaa siinä välillä. Huomatkaa, tämä on nyt 7. luku, missä tämä on. Ja me ei olla siinäkään mukana sitten enää, että on 7. luku. Vaan otetaan täältä se 1000 000. Joo, no se on söyty Juudan kirjasta, mutta se on kuitenkin näin, että Herra tulee alas 1000 000 pyhineen, niin se tapahtuu se 1920-luvun paikkeilla jossakin ilmestyskirjassa on tämä sitten, se on täällä jossakin, että petoittiin kiinni sen kanssa väärä profeetta, joka sen nähden oli tehnyt ihmettekonsa, millä se oli eksyttänyt, jotka ovat ottaneet pedon merkiä, ne, jotka olivat kumartaneet sen kuvan, ja muut heitettiin elävältä tuliseen järveen. Näin se on, joo. Ei se on sitten sitä sen 7 vuotisen jälkeen. Se on jommassa kummassa näissä. Saanko kiinni sen tästä sanasta, kun mä silmäilen, että tuossa on sanottu tämä tärkeä asia. Autuas ja pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Me olemme niitä, kun vaan pidämme sen, että me nyt elämme julkisynnissä ja pyydämme synnit anteeksi Jeesukselta. Me olemme Jeesuksen vihmontaveren alla, niin me ollaan näitä. Autuas tarkoittaa ylionnellinen, blessed, siunattu. Autuas, ylionnellinen, siunattu on se, ja pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Me olemme niitä, jotka täältä tempauksessa lähdemme sitten. Toisella kuolemalla ei ole heihin valtaa, vaan he ovat Jumalan Kristuksen pappeja ja hallitsevat hänen kanssaan 1000 vuotta. Kun ne 1000 vuotta tulevat täyteen, päästetään saatana vankeudestaan. Hän lähtee vilitsemään maan päällä 4 kulmalla olevia kansoja, kookia maakaukeja, kootakseen ne sota ja niiden joukkoja. Niiden joukkojen luku on kuin meren hiekka, näin on. Joo, näin tämä on sitten tämä no sitten se, minkä vuoksi aloitin tämän videon, niin on se, että niin sanotaan, että Jeesuksen tämä toinen tulemus on vielä sitten niin, että me tulemme alas, Jeesus tulee alas siis 1000 000 sinne pyhineen ja me saamme hallita Jeesuksen kanssa ne 1000 vuotta, 1 kilovuosi. Ja silloin on rauha täällä maan päällä ja lapsi leikkii kyykäärmeen kanssa ja niin edelleen, että silloin sitten vasta sen 1000 vuotisen lopussa sitten niin paholainen päästetään vielä irti, siinä koitellaan sitten vähän ihmisiä vielä. Ja näin, ja sitten tulee se viimeinen tuomio, mutta meitä ei tuomita niin kuin enää koskaan, koska meidän synti on laitettu jo Jeesuksen päälle, kun me pysymme vain tällä tiellä ja tunnustamme, että Jeesus on Herra, emmekä koskaan luovu tästä tunnustuksesta. Se on tärkeää. Niin tämä mun ystävä kertoi sitten, että rapsodia aikoo evankelioida, onko se nyt ihan vuodenko aikana, yhden vuoden aikana tai jotakin, aikataulu ei mulla tarkasti tiedossa, vuosi tai kaksi, niin he aikoo evankeliumissa 7 miljardia ihmistä, niillä rapsodian vihkoilla. Onko mulla tässä nyt yhtäkään? Tässä huoneessa mulla ei ole, mutta mullekin tulee semmoinen vihko kuin rapsodia, mikä sen nimi onkaan. Siis on yleensä sanottu näin omalla omin sanoa, siis rapsodia kuukauden päivän sana. Se on rapsodian vihko ja se maksaa siis, ohjehinta on 12 euroa per kuukausi.
jos tilaa yhden semmoisen itselleen. Löytyy varmaan sieltä rapsodia.fi-sivulta tai onko se rapsodia.info nykyään se niiden sivu. Sieltä voi sen tilatakin, jos haluaa, ja se on hyvää Jumalan sanan opetusta. Ja lisäksi saman rapsodian sen päivän sanavihkon PDF-tiedoston saa mustavalkoisena niin ladattua ihan ilmaiseksi. Mä varmaan jaan sen meidän ryhmässä nyt sitten taas. Se on erittäin hyvää sanan opetusta, ja pastori Kiss on semmoinen Jumalan sanan opettaja. Hän on siis apostoli, ja Jumala käyttää häntä tässä koko maailman evankeliumisessa. Eli tästä ajatellen, niin kuin tämä kaverikin sanoo, meidän yksi rukousystävä, joka meillä on mukana, ja mun henkilökohtainen ystävä täältä Tukholmasta, niin yksi Kari, niin sanoi, että ei varmaan mene montaa vuotta enää, kun Jeesus tulee, että nyt on meneillään se koko maailman evankeliointi. Että se on se tärkeä juttu, että kohta sitten tosiaan päästään taivaaseen. Ja tietenkin meidän on täällä vältettävä nyt sitä, että me ei oteta mitään sähköisen rahaa mikrosirua meidän käden alle, että rukoillaan, että Jumala auttaa ja varjelee meidät, että me sittenkin selviämme, koska se on vähän vaarallinen juttu. Me emme tietenkään ole siinä peron ajassa, eikä me tulla olemaankaan siinä peronmerkin ajassa, mutta se, että se on kuitenkin niin sillä tavalla niin vakava juttu, semmoinen peronmerkin ottaminen nyt jo ennenaikaisesti, että eihän me sitä voida ottaa. Että peronmerkki tulee olemaan se mikrosiru, että nyt kannattaa rukoilla sitäkin, että miten pitäisi valmistua. Eli siis me emme joudu sen 7 vuoden vihan aikaan. Pastori Olavi Syväntö on sanonut, että Israelista, siis Israelin raamattotyöstä, että ei kukaan pelastuisi, jos kristityt joutuisi sinne peronmerkin koetukseen. Me emme sinne joudu ilmestyskirja 13. Me on menty taivaansa jo ilmestyskirja 4:1 kohdassa. Näin. Mahtuukaan tämä mun video vielä tästä. Tai nyt saa olla vaikka tämmöinen lyhyt video tästä Jeesuksen tulemisesta, että toivottavasti mahtuisi vielä signaalissa jakaa. Mä videon tuli vähän huonommalla tarkkuudella tehtyä, kun mä ajattelin, että mä puhun vaan 5 minuuttia, mutta ei se mennä yli nyt sen, tai on 12 minuuttia. No joo, niin tällainen asia, ja Bibliacenterin sivulta bibliacenter.se voi ilmoittautua niin kuin monakin tavalla. Voi ilmoittautua online-rukoukseen, jos olet rukoilijatyyppi ja haluat tulla rukoilemaan meidän kanssamme. Tai jos sulla on Jumalan omaisuuskansan kutsumus, niin tervetuloa. Ja sieltä voi ilmoittautua online-rukouskokoukseen sekä voi tulla mukaan meidän täällä Telegramissa olevaan Jeesus on Herra -ryhmään. Eli meillä on siellä oma ryhmä, jonka nimi on Jeesus on Herra ja kristittyjen varautuminen lopun aikaan, niin siellä me jaamme ideoita just tästä lopun aikaan varautumisesta. Nyt on syytä jo pikkusen varautua sähkökatkoja varten tulevana talvena, joka on tavallaan niin kuin, että hallitus on niin kuin järjestänyt tämän itse aiheutetun energiapulan. Ja tavallaan maailman johtajat ovat sen hankkineet nyt näillä sodilla ja muilla, että se on nyt sellaista lopun ajan touhua ja pitää pikkusen varautua siihen, hankkia vaikka AGM-tekniikan akku ja edes akkulaturi ja sitten vaihtosuuntaan, jolla saa akkulaturista sitten tehtyä verkkovirtaan kotona. Ja myöskin olisi hyvä hanke, joka munkin täytyy tehdä vielä, että ostaa semmoinen teltta, siis teltta, jonka voi laittaa olohuoneeseen, ja jos tulee sitten kylmä pidemmäksi aikaa, että on nollan paikkeilla sisälämpötila tai jotakin, niin tai allekin sen, niin siellä on tietysti vaara, että vesiputket jäätyy ja tulee hirvittävän kallista korjauslaskua. Kuka ne laskut maksaa, jos menee koko maasta vesiputket rikki? Jos ei kaukolämmöt toimisi, niin sitten ei säästy muuta kuin ne vanhanaikaiset talot, missä on puulämmitys. Että sellaista, että, mutta niin toivotaan, että ei niin käy, mutta niin meidän pitää kuitenkin varautua sähkökatkoihin, ja teltta on sitten se, mikä pannaan sitten olohuoneen lattialle ja sinne lämpöistä patjaa ja peittoa, ja siellä sitten pärjäillään sitten ja nukutaan siellä yöt sitten, että silloin ihmisen omakin lämpö sitten auttaa ja riittää, kun on semmoinen teltta. Todennäköisesti. Siellä ei paljon kynttilöitä voi polttaa, kynttilä nokeaa muutenkin, eikä niistä oikein ole lämmölähteeksi eikä oikein keittimiksi. Jotkut on kokeilleet semmoista niin kuin kukkapurkeista rakennettuja, 2 kukkapurkkeja, niin kuin toinen ylösalaisia, ja sitten siellä välissä palaa sitten näitä semmoisia tuikkukynttilöitä, niin kuin semmoisia lämmönlähteitä. Niillä on vaara räjähtää kuitenkin, että ne ei ole oikein hyvä keksintö, semmoinen varalämmönlähde.
Mutta yksi mitä kannattaisi hankkia, on Strangian Spreeketi. Meillä on sellainen, me on ihan hankittu tätä varautumusta varten, Strangia 25, ja se on näin Strangia 25D, vaikka DS tai Duossal-mallit ovat semmoisia, että niissä on teräs niissä kattiloissa sisällä ja alumiini päällä. Ja Trangia 27 on vain yhdelle kahdelle hengelle, Trangia 25 on 3-4 hengelle, se Spreeketin, Storm Surge, eli myrskykeitin nimellä, se oikeastaan kulkee, myrskykeitin on se oikein nimi, tarkoittaa luonnossa retkeilijät, niin pystyy keittelemään, että ei tuuli sammuta sitä keitintä, eikä myrskykää tai sitä liekkiä siellä sisällä. Eli sillä voi keittää kuitenkin kodissa sisälläkin ruokaa, ja vara vettä pitää olla, ja veden suodattimia, ja tällaisia pitää olla sitten. Että tämä on pikkuisen puhe varautumisestakin, että niitä tarvitsee olla vaan varalla nyt tässä lopun ajassa. Powerbankkeja, mistä voi ladata puhelimet ja monia asioita on hyvä olla. Muistakaa tämä Trangia. Trangia UL maksaa noin 50 €, ja se on pelkästään alumiinia, että jos pystyy itsensä sietämään alumiiniset keittokipot, niin kuin hätävarakeittokipot, niin sitten se on halvempi, se on 50 €, mutta tämä Trangia 25D tai Dosaa tai DL nimellä kulkeva, niin se on sitten vähän yli 100 € sen hinta, joka sitten on semmoinen, missä on teräskattilat. Sitten myöskin vielä Joosef Myllyä myydään, se varmaan löytyy, muistaakseni osoite myllyt.fi, Jukka Kauppila-niminen henkilö myy ja valmistaa sitä Kempeleissä, Joosef Mylly. Hän on saanut näyn tästä myllystä, ja se on siis, mekin on ostettu, se on kädellä veivattava mylly, se on noin 20-senttiset jauhinkivet, ja omalla lihasvoimalla vaan sitten jauhetaan viljaa. Ja viljaa on hyvä hankkia varastoon, koska vilja säilyy 10 vuotta, mutta sitten ei saa laittaa mihinkään ulkovarastoon, niin kuin missä hiiriä pääsee vaikka maalattien läpi tai jostakin raosta, että se pitää sitten kotona säilyttää niin kuin ihan asuinhuoneen niin kuin vaan varastossa, sieltä tyhjätä muuta rompetta pois ja pistää sinne viljasäkkiin. Se on todella arvokasta hankkia viljaa nyt vararuoksi. Yksi ihminen tarvitsee 60 kiloa per vuosi, jos sillä viljalla pelkästään elää niin kuin hätätapauksessa. Että se vilja on siis todella halpaa ostaa ja sillä tavalla, että sitä kannattaa varata nyt. Ja on näin, että Suomessa on hallitus tehnyt semmoisen lain, jossa heti kun se laittaa poikkeustilan voimaan, niin sitten yksityiset ihmiset eivät enää saa ostaa maajussilta viljaa. Että jos se nyt vielä onnistuu se viljan ostaminen, niin olisi nyt korkea aika tämän syksyn sadosta ostaa viljaa. Niin se on väliä paljon, minkä vuoden sadosta se on, onko se nyt viime vuoden vai tämän vuoden, koska se säilyy yli 10 vuotta, kun se on kuivassa, hyvässä paikassa. Että rotat ja hiiret on suurin vihollinen, jos meilläkin niin kuin kerrostalo ulkovarastossa, niin valitettavasti siellä on rottia ollut, ne on syöneet meidän nurmikon heinän siemenet, niin pussit on revitty ja ne on kakkaneet meidän tyynyt ja muut, mitä siellä on ollut, niin kuin näitä pihalla, niin kuin pihatuolien tyynyjä ja muuta, niin että sillä tavalla pitää varautua, että hiiret ei pääse se, että tuolla asuinhuone, jossa niitä säilytetään, ei muuten onnistu. Tai pitää olla tosi korkealaatuinen varasto, ettei missään lautavarastossa voi säilyttää sitten viljaa. Mutta sitä pitäisi ostaa nyt varastoon. Tässä on nyt joitakin tämmöisiä ohjeita sitten. No joo, että odotetaan Jeesuksen tulemista, vaikka emme tiedä vuotta enkä päivää, emme sitä sillä tavalla voi ennustaa, että mä sanoisin jonkun vuoden, koska Jeesus tulee, mutta pian se kuitenkin, että voi olla, että muutamassa vuodessa ja tulee, tai vuodessa parissakin, tai ainakin parissa vuodessa todennäköisesti. Että se on sitten, kun maailma on evankeliitu, niin sitten tulee loppu. Kun kaikki kansat on evankeliitu, se ei tarkoita sitä, että Raamattu pitäisi olla käännettynä kaikille kansoille, se nimittäin on vielä. Tämä kaveri on justiin haastatellut tätä Wycliffen Raamatun kääntäjä, ja ne arvelee, että 5 vuotta vielä menee, että vielä on 5000 kieltä tai jotakin, joka ei ole käynyt Raamattua. 5 vuotta oli se aika ainakin, että ennen kuin Raamattu on käännetty kaikille kieltä tai edes Uusi testamentti. Että sellaista, mutta se, että evankeliumi julistetaan kaikille kansoille, niin sitten tulee loppu. Sitten tulee loppu. Siitä tulee se teppas. Parasta mennä nukkumaan näin, kun rupeaa väsyttämään. Täällä on kello 12:30 nyt Ruotsissa. Ja
ettei mene liikaa valvomiseksi. Tämä siunosta kaikille Jeesuksen nimessä ja pidetään yhteyttä ja biblecenter.se-sivulta voi myöskin ilmoittautua sähköpostin saajaksi, että voitaisiin pitää yhteyttä lopun aikana. Eli meillä on tietoja, Jumala on kutsunut lopun ajan paimeneksi, eli minä on tämä oma online-rukousryhmä ja mulla on sitten vielä ryhmiä, yksityisiä ryhmiä sekä Signaalissa, Telegramissa ja niihin voi päästä ottamalla yhteyttä minuun, että tarkoitus on pitää huolta niistä ihmisistä sillä informaatiolla ja ohjeella, mitä Jumala antaa. Että tämän kaiken, mitä olen puhunut, niin Jumalan voima on vaikuttanut tässä. Mä sain semmoisen lahjan 20 vuotta sitten, ihan tasan vuonna 2002 vuonna. Mä sain palveluvoitelun sananjulistajaksi ja siitä lähtien se Jumalan voima on ollut minussa. Ja sillä pohjalla tämä sanoo, että tunnen voimakkaasti, että Jumalan voima polttaa minun käsissäni, joka on se voima ja se minkä Jumala antoi silloin palveluvoitelun minun sisältää henkiertomisen lahja ja muita lahjoja. Ja nythän tässä tulee sitten vielä lopun ajan herätys myöskin, että nyt vaan rukoukset pystyy ja rukoillaan sitä herätystä ja anotaan ja pyritään myöskin itse kukin auttamaan isän omaisuuskansaa ja muuhunkin voi ottaa yhteyttä niissä asioissa todella, jos haluat palvella niin siinä työssä ja rukoilla sen puolesta. Siunausta.